KOS on tosiaan tämmöinen ehkä Euroopankin mittakaavassa jossain määrin esimerkillinen bisnesyhteisö, eli me ollaan tosiaan noin 150 organisaation yhteenliittymä, toimitaan täysin vapaarahoitteisesti, me ei saada julkista rahaa mistään, vaan meidän jäsenet jäsenmaksulla rahoittaa meidän toiminnan. Meidän tehtävä on edistää nimenomaan avoimen lähdekoodin järjestelmien tietämystä ja kertoo sitä, että ne on ihan varten otettava vaihtoehto, että kaikkien käytössä olevien järjestelmien ei tarvitse välttämättä olla kaupallisia lisenssejä, vaan avoimiakin vaihtoehtoja on. Ja se on KOSin päätehtävä ja missio. Avoimen lähdekoodin niin kun työvälineet ja pelikehittäjät kulkee käsi kädessä, voi sanoa siten, että toki pelikehityksessä on valtavasti tällä hetkellä, me käytetään niin kuin kaupallisesti lisensoituja kirjastoja, mutta kyllä niin kuin voisi sanoa sille, että jokainen ainoa itseään kunnioittava pelikehittäjä, niin kyllä se käyttää avoimen lähdekoodin työvälineitä, siellä pöydällä pyörii Eclipse tai NetBeans tai joku muu. Ja samoin vaikea kuvitella, että me voitaisiin tehdä tänä päivänä tämmöistä usealle alustalle tapahtuvaa kehitystä ilman avoimen lähdekoodin työvälineitä. Kyllä pelikehittäjät on avoimen lähdekoodin ydinkoodareita itse asiassa. Avoimella lähdekoodilla saatavat kustannussäästöt, niitä voidaan ajatella lyhytjänteisesti ja pitkäjänteisesti. Ja koulumaailmasta hyviä esimerkkejä niin tulee siitä, että KOS omissa tutkimuksissaan, tai oikeastaan sanotaan, että ulkopuolisten tutkimusten perusteella vedetyissä laskelmissa on päätynyt siihen, että Suomessa esimerkiksi pelkästään koulumaailmassa perus- ja toisen asteen laitoksissa voitaisiin päästä noin 35 miljoonan euron vuosittaisiin säästöihin. Jos me ajatellaan, että mitä se tarkoittaa, niin tässä hiljakkoin opetusministeri esitteli justiinsa arvion siitä, että mikäli me laskettaisiin luokkakoot siihen kokoon, mitä niin kuin PISA-järjestelmä edellyttäisi, sen kustannukset olisivat noin 40 miljoonaa vuodessa, eli se voitaisiin korvata niin kuin esimerkiksi näillä lisenssirahoilla. Kyllä me puhutaan ihan merkittävistä rahoista ja rahasummista, mitä näillä järjestelmillä voitaisiin säästää. Järjestelmät toimiessa ja pyöriessään on tutkimusta mukaan vääjäämättä aina 2-3 vuotta pitempään käytössä kuin perinteiset tietojärjestelmät, johtuen ehkä siitä, että ne käyttää koneiden tehoja paljon järkevämmin ja pitkäjänteisimmin, niitä pystytään ajaan 2-3 vuotta pitempään. Ja nyt tosiasia on se, että jokaisen elektronisen laitteen elinkaaressa on kaikista vihrein teko tai ekologisin teko se, että jos sen elinkaarta voidaan jatkaa, koska koko hiilijalanjäljestä noin 75% syntyy siinä vaiheessa, kun laite valmistetaan. Eli silloin, jos me jatketaan sen elinkaarta, niin sen käyttö on ekologisempaa ja sen takia tällä perusteella Linux ja avoimen lähdekoodin järjestelmät on erittäin ympäristöystävällinen vaihtoehto. Tampereen alueella varsinkin, kun itse siellä asun ja vaikutan, niin päässyt puhumaan kyllä, voi sanoa, että läpi koko puoluekantojen, ja en mä voi sanoa sille, että tämä jakaisi niin kuin puoluepoliittisin perustein, koska me ollaan kuitenkin suomalaisuuden asialla, suomalaisen työn asialla, ja jos me katsotaan puolueiden poliittisia arvoja, niin kyllä suomalainen työ kuuluu jokaisen puolueen arvoihin niin kuin puolueesta riippumatta, ja sitä kautta tämä on ihan tämmöinen, niin kuin, voisiko sanoa, ei niin poliittinen juttu, vaan kansallinen juttu. Avoimuus näissä asioissa on osoittanut niin kuin historiassa sen, että on huomattavasti järkevämpää, koska on paljon fiksumpaa saada ehkä promille siitä miljardista kuin 100% siitä nollasta. Ja tällä mä perustelen sen, että tullaan just jo aikaisemmin puhuttiin yhteensopivuuteen ja tämmöisen, että se, että kun Linux on tehty avoimessa yhteisössä, tekee sen, että se sama kerneli toimii sun sulautetussa niin kuin järjestelmässä, sun puhelimessa, sun tietokoneessa, hisseissä, ajoneuvoissa, joka puolella. Me puhutaan samasta ytimestä. Ja jos nyt yksi yksittäinen yritys lähtisi tekemään sitä kernelistä tulisi eriytynyt saareke, ja itse asiassa ne voisi kuluttaa sen 2 miljardia, mutta ne ei koskaan pääsisi siihen, mihinkä avoimella päästään. Eli niin kuin se avoimuus takaa sen, että se rahasumma on itse asiassa, niin kuin, joko se on niin paljon, että sitten ei kukaan pysty ajattelemaan, tai se on itse asiassa irrelevantti kysymys sinällään, koska se avoimuus tuo siihen lähtökohtaisesti jo sellaisia arvoja, joita ei voi niin kuin edes rahalla ostaa. Nythän tarvii muistaa se, että jos ajattelet esimerkiksi Linux-kerneliä pelkästään, niin kyllähän siellä yli 65% kontribuutiosta tulee ihan niin kuin
rahaa takovilta yrityksiltä, eli se on niiden yritysten intresseissä myöskin. Me palataan siihen, että asioita kannattaa tehdä yhdessä, koska yhdessä saadaan niin kuin enemmän aikaan kuin se yksikään firma saisi yksin. Eli he jokainen hyötykäyttää kyllä niin kuin Linuxia tavalla tai toisella omassa tuotannossaan, mutta he osallistuu siihen yhteisölliseen tekemiseen, koska se on kaikkien edun mukaista. Ja se on sellainen, ehkä meillä täällä Suomenniemellä ja Härmässä ei niin kuin lähtökohtaisesti, että joskus meillä on ollut talkoohenkeä voimakkaastikin, mutta ei enää ehkä viime aikoina.